Lähdetään kokeilemaan pitkästä aikaa. Vähän hakee ahventa. Ruokapöytä. Myöhästyin kyydistä tosta veneen kyydistä. Velipoika tuli hakee täältä. Tulee hakee täältä rannasta. Pääsee vähän kauemmas tosta rantaviivasta, vaikka sitä nyt lähinnä kalastetaankin. Se on tullu ihan hyvä. Hyvin siitä aina kalaa. Tänään olisi tarkoitus vähän noita jikilippoja uittaa ja ehkä jikiä. Ei ole hirveän kova tuuli. Lämpöäkin riittää vielä. Tää on siitä mielenkiintoinen kesä, kun ei ole paljon... Mulla on kamera ollut aina mukaan. Aina kun on käynyt kalas, mutta reissut on ollut niin huono, että joten kala on niinku tullut, mutta ei sit materiaalia niinkään. Mitään erikoista. Toivotaan, että tää päivä olisi poikkeus. Tää on hyvä, meidän tänne hyvä ahvemmesta. Toi kaislikko on yleensä toiminut. Tuolla on tämän kivien päät. Tämän pien kivikko, niin siellä siinä on pieni virta, niin sieltä tuntuu aina tuleva. Toivotaan, että sadetta ei tule niskaa. Vähän on synkkä. Mut tuolla olisi taas vähän parempi tilanne. No, katsotaan. Päivän ensimmäinen kala kiinni. Katsotaan, mitä sieltä nousee. Hyvän kokoinen ahven. Nätti kala. Laitetaan sen talteen. Jos niitä tulee lisää, niin... Hiljasta on ollut muutamia tärppejä. Sitten tulee kala saman tien, kun laitan videon päälle. Joku pieni ahven sieltä tulee. Ei mikään mahdottoman iso. Oho. Mä oon pannu ahven. Oli pakko tulla rantaa, kun tois keli muuttui aika yllättäen vähän huonoksi. Päätti sit heittää tää sen pienen sateen. Tänään olisi nyt uusi reissu tiedossa. Jos keli pysyisi vähän parempana kuin viimeksi. Tämä on nyt muutama päivä mennyt. Ollut sadetta siinä välissä. Niin tänään kerkäs nyt kokeilemaan. Nyt on hauki. Voisin sanoa, että on hauki siellä. Tuntuu ihan hauelta. Tästä on hyvän kokoinen ahve. No on se hauki se varmaan on. Tai sitten on kyllä... Oho, otas haavi. Nätti ahven sieltä tuli. Sellainen. Ei nyt mikään mahdot. Tuntui isomman. Sieltä nousee taas ahvet.
jättikala. Hyvän kokosti. Mitäs täältä löytyy? Täällä olisi, ei hirveätä valikoimaa, mutta tällainen pien ahvenvalikoima. Ahvenvalikoima. Kokeillaan siihen ihan jo huvikseen tuossa popperi. Popperi sinne. Tuolta kokeiltiin kaikki kaislikon vierekset ja en ihan sieltä lähde, sieltä on niin paljon ahvenviitaa, että ei ihan sinne pääse. Tuota reunaa ja tässä on tää alkuperäinen kohta, mistä tuota kalaa tuli. Ja kokeillaan tästä vielä vähän lisää. Nyt oli mielenkiintoinen saalis. Särki tuli sieltä. Jäänyt sinne kiinni. Tää on täkykalaa huono puoli. Nostaa sieltä hauki. No, onneksi kesti siima. Nyt se selittää myös osaltaan sitä, että minne ne kalat hävistäisi. No joo. Eiköhän se ole aika ottaa vieheet ylös ja laittaa kamat kasaan ja suunnata kotia päin. Kyllä tossa nyt vähän sai kotiin viemisiin. Ei tarvi ihan tyhjin käsin lähteä. Viime reissu oli niin huono, kun sade pääsi yllättäen, niin tää nyt oli vähän parempi. Kalaa tuli ja
haukea mahtui joukkoon. Ei ollut ihan turha reissu. No niin, palataanpa sitten taas. Moro!